muuttaa. Hiljaiset kadut taakse jo jäänyt on syksyn lohduttavuus. Muistojen virta sanoma joulu on uusi mahdollisuus.
nyt juhlapöytään. Löydät vain seinen ja taudin kouluttamaan. Juhlakas liuutani lapsilla meille tänä yönä syntyneen. Koko toivon kansan ja maan. Tässä vangit vankiloissaan. Uskon siihen, nousko pintaan. Olkoon rauha loppumaton. Juhlakas uutiset soi. Jossakin näitin vasta sininen valoi. Koko juhla todellinen. Olkoon Jeesus herraksi sen. Olkoon rakkaus ihmisrintaan. Silloin joulunamme on. Kiitoksia hyvin paljon. Hei, miksi mä en oo täällä? Mä luulen, että sä oot Raahessa. Mä oon henkisesti täällä. Sä oot henkisesti? Fyysisesti mä oon Laheessa keikalla. Se on Laheessa? Laheessa. Missä sä oot? Mä oon tässä. Hei, mun pitää nyt lähteä. Sano Tonille terveisiä. Ja hei kaikille sinne Jyväskylään. Moikka! Hyvä yleisö, tämä on kiertoimme viimeinen keikka ja yleensä tässä kohtaa on niin sanottu bändiesittely, mutta tällä kertaa juonimme hiukan, rumpailimme Mirka Rantasen kanssa ja miettiin, että kyllä se on korkea aika antaa kiitosta sinne, mihin se kiitos kuuluu. Katsokaas, nuo mainiot miehet, naiset ja muut mustissaan. Minulla on aina reistaskuhousut ja mustat paidat, jotka vipeltää tuolla ja täällä, valot russeissa, äänitiskin takana, monitoritiskin takana, merkussa, audiovisuaalisella puolella, pommeissa ja efekteissä. Ilman niitä tyyppejä mitään ei tapahdu. Yhtään mitään ei tapahdu. Me ei näytetä hyvältä, me ei kuulosteta hyvältä, vaikka oltais kuinka hyvää raakamatskua. Ilman sitä prosessointivoimaa mitään ei tapahdu. Ne on ensimmäisenä sisällä, ne on viimeisenä ulkona. On kovaa hommaa. Ja nyt on niille pienet aplodit. Joo. Mutta luonnollisesti jokaisessa hierarkiassa on herra ja hidalgo kukko tunkiolla. Ja meidän tapauksessamme se on niin sanottu front of house, eli siis miksaaja näin kansalaisten kielellä. Meillä on
onni ja etuoikeus, koska meidän miksaajamme on kilometrejä nähnyt. Ja Raukka Parka joutuu tekemään töitä laulajien kanssa, jotka esimerkiksi spiikkaavat soolojen aikana, unohtavat, että mikit eivät ole auki, kun ne ei ole vielä lavalla. Kaikkia muita asioita. Lähinnä päivänä on laulajat. Se on kylmä tosiasia. Näin se menee. Joka tapauksessa miksauspöydän takana meillä on legendaarinen Kimmo Ahola. Ja nyt, hyvä yleisö, pyydän teitä kääntymään ja katsomaan miksauspöydän taakse. Siellä on semmoinen mies, jolla on lempeät silmät ja elämään kyllästyneen miehen katse. Se on hieno yhdistelmä. Ja nyt mä haluan me halutaan koko työryhmä, halutaan antaa Kimmolle semmoinen lämmin joululahja. Ja antaa Kimmon elää uudestaan hänen rakkain asiakaspalautteensa noin 30 vuoden takaa Melrosein keikalta. Ja se asiakaspalaute menee näin. Nyt kuunnelkaa. Luuleeko sä, että sä oot joku ammattilainen vai? Okei? No niin, eli luulet sä, että sä oot joku ammattilainen vai? Kaikki on kartalla. No niin. Kääntykää ympäri, katsokaa Kimmoon. Mä lasken 3 ja sen jälkeen sanotaan. 1, 2, 3. Luulet sä, että sä oot joku... Onks mä takaisin PS? On. Aha, okei. Okay. Mä unohdin yhden asian. Älä koskaan ryppyile sille, jolla on masterliuku käsissä. Tuli mokattu. Mut hei, semmoista se on. Ja kaikki muut ihastuttavat tyypithän te tunnettekin. Meidän legendaarisen rumpalimme Mirka Rantasen. Meidän uskomattoman basistimme Erkki Silvennoisen. Meidän seksikkään soolokitaristimme Tuomas Väinölän. Meidän ihastuttavan kosketinsoittajamme Vili Ollilan. Ja tietenkin henkemme, sielumme ja kapteenimme. Mies, ilman kukaan meistä ei olisi täällä. Luotsi karikkoisilla vesillä. Silloinkin kun muilla loppuu usko, hänellä ei loppu usko. Hyvä yleisö! Erkka Korhonen!
Jyväskylä. Mehän oltiin täällä viime vuonna, eikö ollut? No niin, mun ei tarvi edes kysyä, että kuinka mulla oli viime vuonna lippu, mutta mä voin silti kysyä. Okei, näettekö te itselle telkkarista? Kiva. Joo, tosiaan. Vähin menee niin kuin loppueksi, niin 4 vuotta eka täyspitkä runne, mitä me ollaan tehty. Nytten jättäkää meille, miettikää itse, jos toiste täällä, niin millaisen mielikuvan te haluaisitte saada siitä viimeisestä sakista, minkä te näette. Ja nyt vuoden päästä tekemään tän uudestaan. Antakaa meille semmonen mielikuva. Okei? Teillä on pari biisiä aikaa. Kunnes me ensi vuonna tullaan, huolimatta siitä, että tänä vuonna bussikuski sai fudut. Me oli sairaita ihmisiä, me oli edelleen sairaita ihmisiä täällä. Ja muutenkin kuin henkisesti. Kaiken maailman muita juttuja, mitä se nyt onkaan tapahtunut. Kaikenlaista pientä kivaa. Ja ollaan päässyt tänne maaliin asti. Yksikään esikouluikäinen tuotantoyhtiö ei tehnyt konkurssia. Ja niinku 29 keikkaa, eikö vaan? Aikamoinen rumpeama. Ensi vuonna me tullaan takas. 20 vuotta ensi vuonna. Me tullaan takas sellaisella systeemillä, toivottavasti mitä te ette ole ennen tässä maassa nähnyt. Mut siihen asti teillä on 3 biisiä aikaa jättää meille jotain. Tulee paska fiilis. Voi napsauttaa sen päälle Jyväskylä. 16. päivä 12. 23. Vittu, että oli siistiä. Anteeksi. Alright, elikkä Neuvostovaari, Ilja jatkaa. Muista tuhkivan lumikin ruususen ja punahilkan ja sudenkin harmaa. Mutta porot sulta usein yeah.
sitten taikurit.